sitten lähtee jo kello käymään Andreas Zuberille. Samoin Roldan Rodriguezlle. Zuber vetää ykkössektoriin odotetusti uuden pohja-ajan. Huomennahan täällä kilpailussa ajetaan peräti 41 kierrosta. Ja Bridgestonein tänne tuoma rengasseos on tuo medium seos tälle sliksille. Ja tuota mediumia ei tällä kaudella ole vielä kertaakaan näissä kolmena aiempana viikonloppuna käytetty. Eli nyt on ensimmäinen kerta, kun on medium rengasseos käytössä. Ja Bridgestone on vähän suunnitellut, että loppukauden kisoissa kaikissa käytettäisiin tätä medium seosta. Ja viime vuonna paaluaika otettiin täällä Timo Glockin toimesta. Aika oli silloin 1.21.895. Tälle vuodelle kuitenkin GP2-autot ovat muuttuneet, tulleet aavistuksen verran nopeammiksi. Eli periaatteessa tuo 21.895 pitäisi mennä rikki. Mutta toistaiseksi vielä